Stygeä ja kaappas sen biisi ja meni messi ihan täysin. Olin menossa kättelemään niin kuin loppu, mutta kun me räppärit annetaan nyrkkiä aina, niin se oli bohemi jäbä. Se luuli, että mä niin kuin tappelunyrkkiä tälleen. Näin. Sitten veti sammarit ojossa ja se niin kuin feikki potkun samalla, kun mä vähän ojensin nyrkkiin. Ja kyllä niin kuin joo, pitää saada totta kai monipuolista soundia, kaiken näköisiä sankareita. Mä uskon, että se tulee luonnostaan meille, että me keksitään jotain, otetaan huuliharppuun sitten ja sorsapilliin mukaan tai jotain, että saadaan sinne tamppauskohtauksia ja hakataan käsiä yhteen, että se puhina muuttuu isommaksi kuin pelkäksi bassojyliin. Kasun soittajat ja harjoittelija tamburiini, ne miehet ja naiset. PP saa potkea skootteriin biittiin siellä taustalla ja usein, ettei lähde. Ai niin joo, sekin siellä vielä huitelemassa. Mutta mitäs tämä nyt sitten tulee olemaan vuodenvaihteen jälkeen, niin sitä sä alat duunaa. Mutta toisaalta tuossahan niinku varmaan ensi kesänä niin festivaaleja voisi olla semmoinen, niinku, te voisitte pistää semmoisen niinku maailmankylässä tyyppisen revy-show kehiin, missä olisi vähän kaikenlaista maailmanmuusaa. Kyllä mä uskon, että meidän pitää keksiä jotain niin kuin aivan, että toi Not kerrottaisi Sneak Doggin keikkoa, kun mä oon katsellut, niin mä oon niin kateellinen, jätkät menee keikoille putkikassinkaan. Niin kuin se on ihan kuin menisi salille tai jotain, kuinka siistiä mennä putkikassinkaan pukuhuoneeseen, vetää kledet päälle ja hoitaa homma, suihkuu paskalle ja nukkumaan. Siis ihan täydellistä. Niin, siinä on mallia. Moni ei sitä usko, mutta temppuja niin se tehdään. Siitä saa tuntumaan siihen tekemiseen hyvin. Mutta tämähän nyt oli aikamoinen myyntimenestys tämä sun uusin albumi, että se kuitenkin meni Suomen listalla sinne top 10, eikö mennyt? Joo, kyllä me olisiko siihen 3000 kipaletta kohta mennyt, että se on niinku pitää olla erittäin tyytyväinen siinä. Ja kyllä sen tietää, että mitä on katsellut noita vanhempia YUP:itä ja näitä muita marginaalibändejä, niin ei ne kaada paljon enempää, että 5000 ne myy tai jotain 10 000. Ei sitä voi enempää toivoa kuin tuommoinen. Että. Niin, että se on periaatteessa se pikkuhiljaa kasvaa, että kun jaksat vaan vääntää, niin kyllä niin, se sieltä tulee. Siinä on se, että kun me ollaan muutenkin oltu itse niin naihkeita jälleen kerran, että no just rahamiehet kaikki sanoo, että te voisitte tehdä niin paljon paremmin tämä, ja että te pitäisi olla netissä joku mesta, mistä pääsee nettisivut kautta ostamaan, ja sitten kun en mä suostunut mihinkään CD on piste, ja Pepsi-komeihin paino myyntiin edes, ja sitten jakelija on suomalainen, kun meillä olisi ollut Emiikin mahdollisuus, me patettiin Supersoundsipoja Tampereelta, ja kyllä nyt on tahalteen vähän tolleen noin puskettu vinoa, mutta sanotaan nettiaika. Nettistä jengi muuttaa ja kuulee musiikin sieltä ja toivottavasti saa sitä samaa kiksiä, että ei siinä mitään. Mites kun sä nyt oot ollut kuitenkin vihanen nuori mies, niin nyt kun taas tulee, heilutetaan sitä leijonalippua tuolla noin itsenäisyyspäivä kunniaksi keskiviikkona, niin lähteekö Asa pistää hupparin tiukasti ja naamioituu ja menee johonkin provosoimaan? Mulla on vähän nykyään semmoinen asenne, että jos mä jotain semmoista suunnittelisin, niin en mä haluaisi mennä mellakkapoliisin varpaille torille. Se uppo päässä, mutta kyllä pojat pyysi mua keikalle tonnekin noin, ja mä veikkaan, että mä oon tällä kertaa meditoimassa jossain mökin rauhassa, toivottavasti lumen keskellä, mutta nyt näytä siltä. Mutta jätetään se auki, saa sitä ikinä tiedä. En mä osaa noin pitkälle edes miettiä kuin keskiviikkoa. Niin, huomiseen mä tiedän, huomenna me ollaan Tampereen klubilla. Ja niin, ja sieltä sitten tuutte joskus takaisin. Jos tullaan, että sen saa nähdä, että Tampereella on hyviä. En sitä tiedä, siellä on Tampereelta lähtenyt yksi kuuluisa lyyrikko, lähtenyt tuonne taivaalliseen kuoroon, niin nyt sinne pitäisi saada yksi lisää. Mä menen etsiä se jälkipolvia sieltä, niin mä menen katsoa, jos sieltä löytyisi Lauri Viitta. Kiitoksia, että tulit tänne Asa, ja pitäisi nyt varmaan sitten, kuunnellaanko tätä mixtapea vai kuunnella tätä albumia. Kuunnellaan sieltä. Sano tähän lopuksi vielä se raita, mikä henkilökohtaisesti olet kaikista tyytyväisiä. Niin, mä oon kaikista tyytyväinen. Vaikka toi uniaika ei ole mitenkään niinku vokaalisesti perfekti suoritus, mutta sit tunnelmasta mä oon ehkä tyytyväinen. Se me kuunneltiin jo. Otetaan huomennaan liian myöhään, kun siinä on muitakin poikia, niin on kiva kuunnella muita ääniä. Niin, eli siinä on tyttöjäkin, siinä on Hernandezin tytöt laulaa Emmalle ja Amandalle vaan terveisiä. Ketäs tyttöjä ne on? No, mun kaverin muksut, 11- ja 13-vuotiaat, nuoret naiset jo, ja
ne laulaa erittäin tyylikkäästi. Niin, onko susta tulos nyt niinku pikkuhiljaa tämmönen koko kansan suosikki, että lasten lauluja ja... Ei, se on enemmän se reggae-juttu. Mun mielestä on upeat, kun niinku Jamaikalla on se, että niinku vanhat jäbät laulaa lapsille. Ja sitä ei monessa musiikissa ole, ja se on tota... arvostaa sitä paljon. Ja Emma Nummista jutut ja noo niinku nää Herra Huut ja nää, niin on erittäin isoja teoksia mulle. Joo, et sieltä se sit tulee tää aatsipuppa. Ehdottomasti. Joo, nyt täytyy tsekata tästä näin, että onnistukohan mä nyt ihan oikein, olisikohan tää raita 14, kuunnellaan vähän. 14 monimuotoisia. Monimuotoisia. Yksi on aikaisemmin. Okei, okay. Yksinäisyyttä ja yhtenäisyyttä. Ei, kun 12 se on sitten. Joo. Ei, kun huomenna on liian myöhään. Niin, ei kun sit se on numero 11. Tää on just tätä näin, kun vois niinku näille sokeille DJille laittaa tänne nää numerot myös, mut kato, kaikki ei saa samaa hintaa, varsinkin kun saa ilmatteeksi. Okei, kiitoksia, että tuli taas. Ei mitään, kiitos.